Hitaasti, mutta varmasti. Jep. Sanokista lähdettyämme alkoi 2 viimeistä nousupäivää Karpaateilla. Matkalla poikkesimme muun muassa Sakortsin kaupungin Karmeliitta-luostarin raunioilla. Matkaa huipulle ja Slovakian rajalle oli vielä reilu 50 kilometriä, ja maasto oli loppua kohden jyrkkenevää. Törmäsimme vuorilla useisiin varoituksiin karhuista, joten päätimme jättää wildcampingin vuorilla väliin. Yes. Yes. Me tehtiin se. Nyt ollaan Karpaattien korkeimmalla kohdalla. Meidän reissulla siis ei ole Karpaattien korkein kohta. Mutta meille. Eli toisin sanoen ollaan ylitetty ne. Tässä on vaan seuraavaksi alamäkeä. Tiedossa aika todella mukavastikin. Et nyt alkaa meillä sitten tälleen niin kuin helpompi nautiskelu. On toi ylöspäin menokin nautiskelu. Ei siitä pääse mihinkään. Oikeasti siistiä päästä tänne. Ja tää ei olisi mitään, jos näitä kokemuksia ei olisi. Niinpä. Niin vaikka se on kivaa tasaisella vääntääkin, niin kyllä nää tekee tän reissun. Nää oikeasti tekee tän reissun. Jep. Ja hei, ollaankohan ensimmäiset ihmiset, jotka on koiran vetänyt ylös Karpaatteen? Voidaan kuulkaa olla. Ja vaikka ei ollakaan, niin me kuitenkin tehtiin sen. Ollaan me aika koviksi täällä. Eikö niin, Juli? Ollaan me. Kaikki 3. Julikin jaksoi hienosti. Jes, ja sitten lähdetään alamäkeen. Nyt en edes tiedä kauan, mutta kauan. Tässä kipeytyy tunnetusti sitten kädet jalkojen sijasta, kun joutuu jarruja painamaan. Eiks niin, Salppe? Ei haittaa. Ei haittaa. Mennä. Laskettelua Karpaateilta alas oli noin 50 kilometriä.
Emme olleet vielä päättäneet seuraavaa yöpaikkaa ja kartoitimme matkalla olevia mahdollisuuksia. Löysimmekin mahdollisen leiripaikan järven rannalta, mutta matkaa sinne oli vielä reilusti, joten jouduimme taas polkemaan pimeässä. Takana oli pitkä päivä hiostavassa säässä ja aloimme olla jo väsyneitä. Jes. Matkamme edelleen jatkuu. Kello on 9:30 ehkä. Pitkä päivä takana ja aika väsyneitä ollaan. Mutta just puhuttiin Sallakaan siitä, että ei tätä hetkeä kuitenkaan vaihtaisi oikeasti mihinkään. Ei mihinkään. Siis sillä lailla, että me voidaan niinku kysyä ihan mikä vaan marraskuinen lauantai-ilta jossain, että vaihtaisitko itses tänne ja ottaisit tän saman fiiliksen. Mä ottaisin 10 kertaa 10. Vaikka väsyttää, vaikka alkaa olla poikki, niin hei, täällä on kaikki hyvin. 25 astetta illalla, rauhallista, hiljasta. Ja me poljetaan jossain Slovakian maaseudulla kohti campingia, tietämättä onko se auki. Ja niin poispäin. Vitsi, tää on sitä seikkailua. Tää on vaan niin helvetin siisti. Jos et oo vielä koittanut, niin koita. Et tuu katumaan, mä lupaan. Tee asioita. Tee asioita. Näytät sä Salla vähän valoa tonne. Mä en tiedä, näettekö te. Siellä on hautausmaa. Tehkää asioita ennen kuin ootte tuolla. Se on mun neuvo. Lähtekää siltä omalta mukavuusalueelta välillä pois. Ja laittakaa itteenne vähän koville. Ja sitä kautta nauttikaa. Siinä on mun ilmanen vinkki taas. Me jatketaan matkaa. Se on tossa isossa keltassa. Suomeksi. Kato joo. Sisäre. Siinähän se mikä se on. Suomeksikin näköjään, niin kuin Salla bongas. Eli sisureita. 6 € kappale. Tästä näin. Vähän kuin Pajatso pelaisi. Paitsi että tää aina voittaa vissiin. Ja hyvä, koska toi kauppa on tossa kiinni, että jos tarvis, niin tästä saa näitä. Ihan. Kyllä. Tosi hauska tämmönen yksityiskohta täällä. Tuulisessa säässä jatkoimme matkaa Slovakian läpi. Vierailumme Slovakiassa jäi vain parin päivän mittaiseksi, mutta yleinen kuva oli positiivinen ja ihmiset olivat mukavia ja auttavaisia. Yllättäen seikkailumme pimeässä sai jatkoa. Yön vietimme Slovakian ja Unkarin rajalla ja aamulla ylitimmekin rajan huomaamattamme. Joo, me ajateltiin vielä vähän puhua tosta
Viimeinen campingista tietenkin. Oli viimeisen päälle todella hieno leirintäalue, joka oli myös uusi leirintäalue. Muutaman vuoden vasta ollut siinä paikoillaan. Tai tämä omistaja sanoi itse asiassa, että 3 vuotta sitten aloitti työt. Kun itse asiassa lopetti ammattilaisjääkiekkouransa maalivahtina. Slovakiassa, Unkarissa, Venäjällä esimerkiksi pelannut tää kaveri. Joten siitä vielä ekstra pisteet tietenkin meikäläiseltä. Suihkut oli kuin hotellissa, en ole ikinä nähnyt. En. Siis ihan todella siistit. Jep. Ei mitään valittamista. Jep. Jep. Vessat, siistit, paperia, saippua, kaikkea niin kuin ihan viimeisen päälle. Plus sit semmoset omat kolot, mihin laitettiin teltta, mikä oli hauska yllätys. Nekin oli todella tasaiset nurtsit kaikki siellä. Saatiin yksi sähköpistokekki käyttöön, mitä ei ole myöskään ollut muissa. Jep. Sähkö joo. Sitten siellä oli ruokaa tarjolla. Ei otettu, mutta oli tämmönen niinku buffetti, mistä sait tilattua ruokaa. Sitten oli semmoset isot alueet, mihin sai pöytiä ja tällaisia käyttää. Plus sitten sinne oli valmistumassa tämmöisiä puumajoja. Siellä kovaa vauhtia rempattiin. Tosi makea yksityiskohta, jos haluaa vähän spessumpaa välipäivää viettää, mikä todellakin niin kuin kelpaisi meillekin. Koska siellä oli myös pesukoneet ja näin, niin ottaa pari päivää puussa lepiä. Et jos olisi ollut vähän toinen aika ja ne olisi valmiita, me oltaisiin aivan varmasti otettu ne. Joo. Mitä muuta? Oliko siellä muuta? No sitten tietenkin tää keittiö. Siellä oli mikrot ja hellat ja astianpesumahdollisuus. Ne kyllä löytyy yleensä Kaikkialta. Joo. Mitä muuta? Kaikin puolin todella siisti paikka. Tää maksoi siis tää lysti kyllä vähän enemmän. Että tää on vähän tämmönen niin kuin, high class, mitä voi välillä sitten tietenkin mekin todella mielellään otetaan ja maksettiinkin se 21 € tästä. Että jos olisi yksin pyöräilemässä, niin tää olisi 10 €. Eli pyörä ja teltta olisi 10. Ja meillä tuli vähän koirasta maksua ja näin poispäin. Että loppupeleissä ei edes siis kallis, jos tulee pyörällä. Ei todellakaan. 10 €. Niin olisiko nyt tässä meidän matkan aikana ollut campingpaikat yhteensä ehkä 10 €, että 5 € per henkilö. Suurin piirtein sitä luokkaa, eikä keskimäärin. Niin. Joo. Vähän riippuen paikasta ja tarjonnasta tietenkin, mitä siellä on niin kuin mukavuuksia tarjolla. Ja heillä taisi olla ymmärtääkseni oma viini myös siellä. Eli siinä on viinitila ympärillä tai viinitiloja, se on joku tämmönen viinialue itse asiassa. Ne kehuskeli, että siellä on tosi hyvät viinit. Niitä ei tällä kertaa nyt sattuneista syistä ruvettu siellä kittaamaan. Niin vielä tommonenkin spessu homma. Mutta omalla asteikolla siisteyden puolesta ja kaiken viihtyvyyden puolesta niin kärkeen kaikista leirintäalueista helposti. Eli jos pyöräilette täällä päin, kaipaatte rauhaa, ne sanoo myöskin, että ne keskittyy rauhaan siellä, että siellä ei niin kuin 10 jälkeen enää biletetä, sanoo ihan suoraan se mies. Eli jos sä oot pyörällä liikenteessä, tarvii tunta, niin myöskin siltä kannalta pystyy suositella. Jep. Joo, mutta siinä vähän fiilistelyt
viime yön campingista ihan loistava paikka ja todellakin kärkeen meni. Menkää sinne, jos ootte lähistöllä. Unkarissa kohtasimme tasaisen maaston takia kovaa vastatuulta. Toinen asia, mihin kiinnitimme Unkarissa huomiota, oli erinomaiset pyörätiet. Ja kuulimmekin huhua, että Slovakiassa ja Unkarissa ollaan kasvattamassa pyörätieverkostoa. On muuten hyvä väri tää keltainen myös. Tuohon pyörätien reunaa. Ihana pyörätie. Aika jees. Ihan uusi. Kiva posotella tämmöstä. Pyöräilimme Tokaj-nimiseen kaupunkiin, joka on tunnettu erityisesti viineistään, ja moni suosittelikin maistamaan niitä. Kauniissa kaupungissa olisi voinut viettää enemmänkin aikaa, mutta meidän oli jatkettava matkaa. Matkasimme muutaman päivän kohti Debreceniä. Matkalla näimme pellon reunalla olevan koiran ilman kaulapantaa. Unkarissa ei lähtökohtaisesti ole katukoiria, mutta kuulimme, että koiria kuitenkin joskus hylätään. Koira saatetaan viedä autolla tuntemattomaan paikkaan kauaksi pois kotoa, josta se ei osaa lähteä minnekään, vaan jää useimmiten vain paikalleen odottamaan omistajaansa. Epäilimme, että tämän koiran tapauksessa saattaisi olla kyse tästä. Tämä koira onkin ollut meillä pitkään mielessä ja mietimmekin, olisimmeko voineet toimittaa sen johonkin. Siika baby sateenkaarta. Onko hyvä? Oh. Jes, nyt tultiin meidän hotellille. Campus Hotel. Nimikin ehkä kertoo. Tää on siis niin kun, opiskelijakäytössä, opiskelija tämmöisenä asuntolana plus sitten hotellina. Ja nyt varmaan kesälomilla noi opiskelijat niin erityisesti tässä hotellikäytössä. Juli, hei, tuus tän. Niin tää on kohtalaisen edullinen. Tää oli joku 50 yö. Ja tää on hyvillä, hei, tuus tän. Hyvillä sijainneilla, hyvällä paikalla. Tässä on joku tämmönen niin kuin hieno puistoalue tässä meidän vieressä. Ja sitten on aika lähellä keskustaa, niin tässä on oikeastaan kaikki meille, mitä me halutaan. Jes, otetaan. Salla käy hakemaan meille ton huoneen. Käydään katsomaan mitä siellä on. Kuka? Ja Juli lähtee. Debrecenissä vietimme 2 välipäivää pyöräilystä. Se on Unkarin toiseksi suurin kaupunki heti Budapestin jälkeen ja juuri sopivan kokoinen parin päivän pysähdykselle.
Nakuerdey Park on Debrecenin kaupungissa sijaitseva suuri puistoalue, jossa on erilaisia virkistysmahdollisuuksia aina vesipuistoista kasvitieteelliseen puutarhaan ja erilaisiin kulttuuritapahtumiin, kuten konsertteihin ja festivaaleihin. Puisto tarjosi meille myös hyviä varjoisia koiran ulkoilutusreittejä helteisiin päiviin. Puiston laidalla sijaitseva Debrecenin yliopisto ja sen alueella oleva suihkulähde olivat myös näkemisen arvoisia paikkoja. Yliopisto on perustettu vuonna 1538 ja se on Unkarin vanhin toiminnassa oleva korkeakoulu sekä yksi maan suurimmista yliopistoista. Opiskelijoita siellä on yli 28 000, joista reilu 6 000 on kansainvälistä opiskelijaa. Joo, tuli itse asiassa katsoa tähän ihan tämän huoltoaseman pihaa, missä me oltiin vähän tekemässä suunnitelmia, niin tähän näin, että näytti itse asiassa ihan hyvältä, että pitäisikö tonne tunkea jonnekin puskaa teltta, mutta siis Herran Jumala. Tää on siis lehmien aitaus. Eli ehkä ei, mutta siis oikeesti. Tässä GoProssa ei ole zoomia, mutta toivottavasti te näette. Siis mitä ihmettä tää niinku muovipaskan pullojen määrä, mitä heitetään tästä näin niinku lehmien aitaukseen. Tai ihan sama vittu minne ylipäänsä luontoon. Siis ylipäänsä luontoon. Tuolla näkyy lehmiä kaukana. Sielläkin näkyy itse asiassa niiden vieressä pulloja vaikka kuinka paljon. Niin hei, mitä tää on? Mitä tää on oikeesti? Miksi? Tää tekee niinku oikeesti pahaa. Pahaa katsoa tätä ihmisten laiskuutta ja ajattelemattomuutta. Ehkä tietämättömyyttäkin. Mutta suurimmaksi osaksi varmasti sitä ajattelemattomuutta. Kun se roska lähtee omasta kädestä, niin silloinhan se on hävinnyt. Ja silloin sun vastuu katoo siihen. Mutta totuus on, että se yhteinen vastuu ei katoa mihinkään. Vaan ne yksittäiset teot, vaikka niinku puhutaan niin kliseisestikin niistä, että niiden vaikutus on todella suuri. Se ei ole iso oikeasti asia kantaa se roskaroski tai kotona roski tai minne vaan, mutta ei heitä luontoa. Nää on aina niinku ja aina sattuu. Mä en tiedä kuinka paljon näitä tulee nyt käytettyä näitä, mutta mä oon puhunut näistä reissun ihan sikana, kun mä näen sitä täällä. Se vaan tekee niin pahaa. Se tekee oikeasti todella pahaa. Ja kaunein paikka, missä mä oon ikinä käynyt. Karpaatit. Yksittäisin tälleen näin. Niin se, että pyöräilee karpaateilla oikeasti niin kauniin luonnon keskellä. Niin kuin, oikeasti sä tunnet sen niin kuin luonnon voiman ja omalla tavalla puhtauden siellä. Mut sit kun katsoo siihen niin kuin, viereen ojaa koko ajan, niin siellä on niin kuin bissepulloa, energiajuomatölkkiä, limupulloa,
röökiaski, kahvimuki. Just niitä, mitä niinku halutaan vaan pois kädestä, kun on tyhjiä. Ne ei niinku vahingossa sinne mene. Niin siis miten sul tulee mieleen, ehkä niinku yhdessä maailman kauneimmista paikoissa oikeasti niinku Karpaattikin on, niin heittää sinne jotain tollasta. Siis sitä me niinku mietittiin ja puhuttiin, mitä pystyttiin siltä raskaalta hengittelemiseltä siellä, että miten tuo voi olla mahdollista. Mutta se on siellä niinku tosiasia. Ai. Ruvetaan vähän miettimään. Ruvetaan kantaa näistä yhteisistä asioista yksilötasolla huolta, koska sieltä se lähtee. Jes, ja me lähdetään etsiä sitä wildcamping paikkaa. Yes! Ei tarvinnut kovin kauaa etsiä tätä wild camping paikkaa. Ehkä joku 8 kilsaa tosta pyöräiltiin siitä huoltoasemasta eteenpäin. Jotain sellaista, joo. Jep. Ja oli tuossa matkalla Muitakin. pari muutakin mahdollista. Mutta nyt löydettiin kyllä tosi hyvä paikka. Tää on vielä ihan tässä aika tien vieressä tämmönen pieni metsä. Joo. Niin Tää oikeastaan jakautui vähän tie kahtia tossa, niin me jäätiin siinä väliin. joo. Tää tämmönen hyvä kaistale. Joo. Ei se tän kummempi tarvi olla. Tästä oli helppo päästä tieltä tänne. Kävellään pikkasen tohon sisään vielä, niin ei näy ihan tosta tieltä. Joo, aika hyvin päästään kyllä piiloon tänne. Kukaan ei varmasti ehkä näe meitä. Joo. Toivotaan. Joo. Hyvä. Etsitään nyt se paikka ja Paikka. ruvetaan tekemään ruokaa ja Joo. sellaista. Nauttii vielä illasta. Kello on vasta... Paljon se on? Se on jotain 5:30 ehkä. 5:30. Ei kun 5:30 jo. Joo. Niin niin. mut hyvin saadaan ennen pimeän tuloa ja sitten päästään Hyvä. vielä nukkumaan ajoissa. Meni kivuttomasti nyt tää. Onneksi. Koko päivä. Oli Niin. tosi kiva päivä. Ihan Niin oli. todella kiva Joo. päivä. Joo. Ja tää wild camping paikan etsiminenkin oli ihan ok, kun oli jotenkin hyvät energiat ja hyvillä energioilla jakso tänne asti. Jes, mutta ruvetaan pystyttää telttaa. Mahdollisia wildcamping-paikkoja etsimme yleensä reitin välittömästä läheisyydestä karttoja tutkailemalla ja etsimällä niistä pieniä metsäalueita. Metsäalueiden pongailu voikin olla välillä yllättävän hankalaa, koska esimerkiksi Unkarissa maan pinta-alasta vain noin 21% on metsää. Esimerkiksi Suomen, yhtenä maailman metsäisimmistä maista, vastaava luku on 75%. Leiriin saavuttuamme jaamme usein tehtävät niin, että toinen pystyttää teltan ja toinen alkaa valmistamaan illallista. Jos saavumme leiriin ajoissa, teemme nämä usein yhdessä. Me laitetaan tänne pohjalle Julille tämmönen suoja tai Julin noille kynsille, että ne ei reikää tänne meidän pohjalle. Eli itse asiassa tää on meidän toisen teltan footprintti. Se tietenkin makuualustat kertaa 3. Juli nukkuu meillä tunnetusti aina keskellä.
Mutta me jatketaan syömistä. Ja palataan asiaa, kun on taas sen aika. Kyti. Viimeiset päivät Unkarissa pyöräilimme aurinkoisessa säässä vaihtelevia reittejä kohti Romanian rajaa. Välillä yövyimme Gilan kauniissa kaupungissa, jonka suurin nähtävyys on 1400-luvulla punatiilistä rakennettu linna. Olimme tähtäämässä ensin toiselle pienemmälle raja-asemalle, mutta huomasimme sen olevan auki vain lauantaisin. Jouduimme hieman kiertämään isommalle raja-asemalle ja päätimme vielä leiriytyä Unkarin puolella. Joo, täällä me vielä etsiskellään sitä täydellistä paikkaa, joka me tiedetään, että sitä me ei löydetä. Täydellistä paikkaa siis. Mutta ilta-aurinko, lämpötila laskenut jo ehkä 5 astetta, se on semmoista ehkä 25 voisin sanoa tälleen niin kuin näppituntumalta. Että mikäs täällä ollessa taas näitä hetkiä sitä talvella kaipaa, kun sä etit wild camping paikkaa niin Unkarin ja Romanian rajalla. Edes katso täältä, siellä juoksee peura tai kauris. Jees, vitsi mikä auringonlasku. Ja vitsi mikä mesta, hei. Tsekatkaa. Yes. Sitten lähdetään liikkeelle. Joo, kohti Romanian rajaa. Romanian rajalle asti olimme päässeet liikkumaan vapaasti ilman rajatarkastuksia. Romania, kuten myöskään Bulgaria, eivät kuulu Schengen-jäsenmaihin, joten rajalla meiltä tarkistettiin passit. Julin passista ei oltu kiinnostuneita. Romaniaan saavuttuamme aloimme nähdä katukoiria. Arvioiden mukaan Romanian kaduilla elää 2-5 miljoonaa koiraa. Tilanne sai alkunsa 1980-luvulla, kun maan silloinen presidentti, diktaattori Nicolae Ceausescu halusi Romanian maksavan velkansa pois, ollakseen mahdollisimman riippumaton muista maista. Valtio leikkasi kuluja, energiatuotanto pysähtyi, suurin osa elintarvikkeista ja kulutustavaroista vietiin ulkomaille, jotta saataisiin maksettua ulkomaan velka. Ihmisten elintaso laski. Ihmiset näkivät nälkää ja kärsivät kylmyydestä. Romanialaisten oli muutettava kylistä kaupunkeihin ja eläimet hylättiin ja jätettiin maaseudulle tarpeettomana.
Siitä asti kaduilla asuvat koirat ovat voineet lisääntyä kontrolloimattomasti ja Romaniasta tuli kuuluisa koiralaumoistaan. Näiden lisäksi kaduille hylätään vielä nykypäivänäkin jatkuvasti lisää koiria. Romaniassa toimii useampia suomalaisia rescue-yhdistyksiä, joista Voffa ja Kulkurit vastasivat meidän yhteydenottoihimme ja saimme heiltä tietoja maan tilanteesta. Kiitokset vastauksista ja tärkeästä työstänne. Joo, eilen saavuttiin tosiaan Romaniaan ja matkalla tonne leirintäalueelle niin törmättiin jo useampaan koiraan, jotka oli selvästi niinku tämmösiä katukoiria. Ei kuitenkaan ihan silleen silmille hypännyt toi tilanne. Jotenkin odotettiin, tai pelättiin, että heti jotenkin hirveästi nähtäisi noita koiria. Mutta tiettävästi tilanne on kuitenkin todella huono täällä. Sitten tuolla leirintäalueella oli useampi koira, mutta niistä selvästi pidetään huolta. Et ne oli varmaan sen ravintolan ja leirintäalueen työntekijät huolehtii sit niistä. Sitten juteltiin tossa vielä saksalaisen pariskunnan kanssa, joista se nainen sanoi, että hän matkustelee paljon Romaniassa töiden puolesta ja sanoi, että tilanne on kyllä paljon, tai on nähnyt sen, että tilanne on paljon parempi mitä vaikka 10 vuotta sitten. Et hyvä, jos näin on, että pikkuhiljaa tilanne menee parempaan suuntaan. Et varmasti just steriloinnit ja tietoisuuden lisääminen ja kaikki valistustyö niin on vaikuttanut varmasti siihen. Joo, mutta jutellaan tästä varmasti vielä lisää. Seuraavan tauon pidimme Timisoarassa, joka oli arkkitehtuurillisesti yksi matkamme kauneimmista kaupungeista. Majoituimme asunnossa ihan vanhan kaupungin sydämessä Piatta Unirii aukion laidalla, josta pääsi helposti kävellen kaikkiin mielenkiintoisiin kohteisiin. Timisoarassa on useita historiallisia rakennuksia ja aukioita, ja kaupungissa vallitsi vilkas ja värikäs tunnelma lukuisine kahviloineen, ravintoloineen ja pikkuputiikkeineen. Tuli paikka. Suuren tavaramäärän kanssa liikkuvalle isot kaupungit voivat olla haastavia. Onneksi Romanian 3. suurin kaupunki Timisoara oli tästä poikkeus, ja kaupungin läpivirtaavan Bekajoen varrella kulkevat pyörätiet johdattivat meidät kivuttomasti pois kaupungista. Anna saa ikä. From bigger cascade in Siinä pysäytti mies meidät tuossa vuohien kohdalla ja sanoi, että no jo jotain vähän villimpää lajiketta, ilmeisesti jostain Karpaattien vuoristoista, että saattaa puskea, mutta päästiin tosta ohi ja toivotti meille myös hyvää matkaa.
Romaniassa katukoiria voi nähdä oikeastaan missä vain. Jokaisella kaupungilla ja kylällä on omat koiransa. Usein niitä näkee myös pelloilla, kaatopaikoilla, teollisuusalueilla ja pusikoissa. Koirat ovat oppineet selviytymään itsekseen ja etsimään aina jostain seuraavan ateriansa. Suurin osa ihmisistä suhtautuu koiriin neutraalisti. He ovat tottuneet siihen, että ikään kuin koirat kuuluvat Romanian katukuvaan. Osa ihmisistä myös ruokkii koiria ja huolehtii sairaista ja loukkaantuneista koirista. Kun taas samaan aikaan toinen ääripää suhtautuu koiriin hyvin vihamielisesti. Koiria potkitaan, ammutaan, kivitetään ja niiden päälle yritetään tarkoituksella ajaa. Sterilointien lisäksi paikallisten valistaminen onkin yksi tärkeimmistä rescue-yhdistysten toiminnan osa-alueista. Esimerkiksi Woffan yhteistyökumppanit käyvät muun muassa kouluissa ja paikallisissa yhteisöissä valistamassa ihmisiä eläinten kohtelusta, koirien terveydestä ja sterilointien tärkeydestä. Romanian visiittimme jäi lopulta vain 5 päivän mittaiseksi. Tarkoitus oli alun perin palata Romanian puolelle, mutta hurjan ajokulttuurin takia emme tunteneet oloamme turvalliseksi Romanian teillä. Se on harmi, koska muuten ihmisten ystävällisyys teki meihin suuren vaikutuksen. Sylikkäin me kaadutaan, unelmiemme taa. Voin mennä mun suuntaan, voit lentää paikkuuntaa, silti saa pitää kiinni susta aina. Taas me saavutaan risteyksen haaraan. Onko oikee se oikein nyt suuntaan, jos toiseen paetaan? Silti sun on aina. Eteenpäin me liikutaan, tahdo en eksy enää. Jos yksin kulkea pelkään, mä voin nousta sun selkään ja mä saan pitää kiinni susta aina, kun putoon korkealta ja kaikki kaunis katoaa. Otat syliin ja saat mut unelmiini pian taas uskomaan. Mä sun on aina. Huudan sun nimes kun eksyn, voin löytää sun luoksesi taas. Ja mä sun on aina. Voin mennä mun suuntaan, voit lentää paikkuuntaa, silti saan pitää kiinni susta aina. Kun huoles mua koskettaa, hetken oot mun ihalla. Siitä voimaa saan uuteen aikaan, kun erilleen taas hajotaan. Jossain oot mun aina. Jos pohja hämöttää ja voimaa